No niin, tervetuloa jatkamaan tähän Massikka 61 videoiden pariin ja jatkamme tässä Woffissa tuossa edellisestä edelleen tässä matkustamme. Ja tämä on sitten video numero 167 ja Woffiin ja osa 9 ja teen tämän jälkeen vielä yhden osan, mutta sen videon numeroa en kyllä nyt muu pysty saamaan selville, kun se on tuolla tietokoneella. Mutta kun peli on tässä päällä, niin en pääse sinne katsomaan, mikä numero sitten siinä 10 osassa sitten se videonumero on, mutta sen numero on kuitenkin sitten 10. Tämä on siis Woffin 9. videoni, ja jatkamme tästä seikkailua. Kuvaan nämä kaikki kolmen viikon videot samalla, kun en todennäköisesti ehdi tulemaan tänne taas vähän aikaa pelaamaan, niin saa sitten näin kuin kätevämmin tämän sitten tässä samalla kuvattua, kun kerran peli on nyt päällä, kun tännehän täytyy mikäspäin mä menen, ruskea alue. Ahaa, täytyykö katsoa vähän kartasta, missä olen, tuolla noin. Tuolla on keskusalue, tonne pitäisi varmaan mennä tosta sillasta yli. Päästä tonne keskustan alueelle, sieltä pääsisi sitten lentolaitteella pois täältä sitten. Mistähän täältä löytyy? Mä epäin, että tuollakin on joku tuommoinen huutomerkkityyppi. Se täällä päin se huutomerkkityyppi, tuossa noin lähistöllä on joku huutomerkkityyppi. Tuollahan on tommonen tyyppi. Saakos tästä mitään? Oo, se antoi jotain. Ensimmäinen juttu. Koko alueella on jotain tehtäviä. Mikäs se on? Koko tää M-alue on ykköstehtävä. Pitää Vinteseps palloonia. Ei aavistustakaan mitä ne on. Vinteseps palloonia hankkia. Kerättävä jotain vai mitä ne on? Löytäis nyt yhden tommosen Vinteseps-palloonin, niin tietäis mikä... Se lukee Vinteseps-palloon. Täisköhän tästä sanakirja hakee nyt, että eihän tästä mitään ymmärrä. Muuten on tuossa tämmönen Englanti-Suomi-sanakirja, niin katsotaan siitä Vinteseps. Tai vaan näe mitään, mutta se on se, että tämä on selkeästi Vince. Näitä sanoja englannissa niin paljon, että niistä ei ymmärrä. Hyvä kun suomea osaa, niin tietää sitten Vince. Me pannaan siihen ovelasti kartta tuolle ukolle, niin sitten jos siinä kävelee joku muu ihminen, niin katselee, että siitä sä katselee karttaa. Teen aika usein tuollaista juuta vähän niitä. Etenkin noita tuommoisia iso satalevelisiä. Vince. Jos se on toi wind. Ja sitten siitä se web. Onko se tuolanta sitten? Wind. Siinä on Vince. Wind. Pipe. Henki. Torvi. Vince. Sokku. Se on joku henki. Onkohan se wind henki sitten? Vind on tuuli, hengitys, henki se on. Mikähän tuo se webti, sen katsotaan tuotavaa, katsoo kahdesta osasta ST. Sanakin on kätevä olla, sain tämän syntymäpäiväiseksi, kun olin 23-vuotiaana. Aika kauan sitten, 30 vuotta yli jo. Kulunut vähän kirjaa, eihän tää näe mitään. Mikäs toi webti on? Se webti on kova P. Swept, siis joku henki se on. Tuolla on swepti. Se on joku haltio tuo. Erillisnimi joku. Mikähän tuo balloon sitten olisi? Balloon. Sehän onpa tärkeämpi varmaan se tuolla erikseen sanotaan siinä. Ehkä siinä joku on sitten. Silläkin tiedetään vähän mikä se asia. Pallo, se ei ainakaan balloon. Pallo. Se varmaan tästä sanakirjasta nyt just kyllä se ei löydy ihme. Niin hyvä sanakirja. Pallo.
Pallo on ilmapallo, pallorengas. Joku ilmapallo pitää etsiä. Tai ilmapalloja. Ahaa, jotain hengen ilmapalloja. Jossain on ilmapalloja. Niitä pitää sitten boksautella varmaan. Kun löytää ne vaan ensiksi, tietäisi vaan minkälaisia ne on. Joo, se on tällä alueella tässä, missä tätä mennään. Mä katson, onko ne saa rakennuksia. Mitä sä sanot? Tää ulkona on näitä. Ei ne niitä. Ilmapalloja pitäisi löytyä 5 kappaletta. Tuonne loppuu alueen raja. Mennään nyt vaikka tänne päin. Mitä en tiedä nää. Tuolla on yksi ilmapallo. Löytyy. Yksi löytyy. Tommosia. Tossa roikkuu tommonen ilmapallo, tommonen. Tämä pitää tästä painataan tolleen, niin se aika kun naps, jos kerätään tosta naps, sit se hävisi. Nyt on yksi ilmapallo kerätty, jee jee! Yksi on löytynyt. Hyvä homma. Nyt kun tiedetään vähän mitä haetaan, niin tästähän tuli paljon helpompi jo. Tää vaan katsellaan, missä kaukana näkyisi taas olevan. Näkyykö missään semmoista ilmapalloa. Tuossa on vettä, en nyt veteen mennä. Vaikka se voisi tuollakin puolella olla. Mutta hyvä, kun yksi löytyy, niin pystyy jo paljon. Katsotaan, en tiedä mitä löydetään takaisin sen huutomerkkityypin luo, mutta missä vaikka, niin voisiko niitä olla ylempänä tuo. No niin, mennään vaikka tänne päin, kun jossain. Ei ne varmaan muut ihmiset nääkään noita, että me voi itse vaan nähdään noita. Tai voihan ne nähdä ne, mutta ei ne saa ne kerättyä. Ei näy missään. Tuossa on joku kauhea rakennus, joku lihki, tuollainen kirkon tapainen. Kauhea rakennus tuossa. Tämä on ihan ihme peli kyllä, niin täytyy sanoa, että ei näy täällä, jos saa mennä. Nyt mihin sattuu mennään, niin sieltähän se löytyy. Tämä on siis Woffin osa 9. Varmaan aika mielenkiintoinen asia. Ja sitten katsotaan nyt, jos sillä Opsilla sitten onnistuu kuvaa. Latasin kyllä Opsiin jo tuossa, mutta en nyt ala tekemään sillä videoa, kun pitää kaikki mikrofonit. Ja siinä, että tässähän on mikrofoni tässä kamerassa, niin ei tarvi mitään. Ei näy toista palloa. 5 pitäisi kerää ja yhden vaalle löytänyt ja tää vaan se etsitään ja juostaa ympäriinsä ihmetellä, että mistä se pallo löytyy. Ei näy palloja. Ei näy tää päin palloja. Niin ennen vielä aloita sit Opsia. Kuvaan sitten maaliskuun lopulla sitten tässä, ensi kuun lopulla sitten teen. Aloitan sitten sen neljännen, kun alkaa tuo Farming Simulator 4 kierros sitten kesää tai keväällä alkaa, niin sitten sen, jos sen kierroksen sitten kokeilisi Opsilla videoida. Kun on yksi video päivässä, niin jos mä vielä alueen. No joi, siinä on vettä, eihän me sinne mennä. Se on ihan, törmäs, toihan joku meri. Mennäs mennä veteen. Ei vaan näy mitään. Tämä musiikki tulee sitten tästä pelistä, että tämä ei ole minun mitään radiomusiikkia, vaan tämä on tämän pelin musiikkia. Mutta sehän on mukava, kun saa musiikit pelin puolesta. Ei tarvi niinku mitään tekijäoikeuslakeja välittää, kun tää on pelimusiikkia. Täällä on pelissä musiikkia. Oli varmaan jossain soittopaikan vieressä, kun ei vaan löydy. Kukas toi jo? Otteen 100. En tiedä. Joku vihreä ei vaan näy ilmapalloja enempää. Onneksi yhden löysin, niin tietää vähän mitä etsii ulkona. Varmaan on kaikki ilmapallo. Onks niitä tuolla toiseen puolelle jokin? Ei näy. Ei näy, ei näy, ei näy. On niin iso aluekin tää, että mitäs iso alue? Aijaa, kun se on iso alue, no puolessa väliskin. Missä viittä palloa, onko se vaan, jos niitä on vaan kaikki nekaan 5, niin vähän vaikea löytää. Kaikki pitäisi löytää sitten. Toivottavasti niitä on enemmän kuin 5.
Ettei tarvii niinku viiden takia tässä juosta pitkin maita ja mantuja. Nyt sitä eksyy taas, kun täällä juoksee, ettei tiedä enää missä on. Että joka alueella on varmaan yksi pallo. Täytyykö mennä toiselle puolelle, kun ei vaan näy. Ei tuollakaan näytä olevan. Jostain silla. Hei, tuolla on yksi. Heti kun meinasin lähteä sillasta yli, niin heti tuli vastaan yksi pallo. Siinähän on yksi pallo ilmassa. Mites ton saa? Noin se tulee. Sitten kerätään se. Kaksi on kerätty. Sitten se hävisi. Mistä näy lisää? Onko tuo toiseen rannaan? Mennään kuitenkin yli, kun se alue jatkuu tuonne toiselle puolelle. En kyllä takaisin taas löydä, mutta onko siinä niin sitten. Löydän sitten, kun löydän. Muistaa vaan mistä, en tiedä missä olin, mutta nyt taas eksyn tänne just kun olisin päässä, mutta tämmöinenkin tehtävä. Tuolla on seuraava pallo. Toivottavasti se on tällä puoleen jokea. Ei tarvitse taas tuossa joki vies aika hyvin säkä. Kolmas pallo jo löytyi. Tosta otetaan kolmas pallo. Aika hyvä, nyt on kolme palloa jo. Nyt enää kaksi palloa puuttuu ja sitten mennä takaisin se niityypillo. En tiedä kyllä missä se on, mutta pitäisikö mennä tänne päin vielä. Näin voi olla missä vaan. Jos tässä jotain tehtäviä, hän tehdään, niin tuossa on. En kyllä tiedä, kohta olen taas eksynyt tänne, kun tää hortoilee. Siinä on joku pelaaja, oikea pelaaja, 14 leveliä, vähän niin kuin minä. Joo. Tuolla on yksi pallo. Onkin aika kuumas alkaa olla jo. Taas tulee musiikki soi. Tää on tää kirkko varmaan se. Tää on kuin innoitusrakennus. Minä nyt ylös kattelee. Kun kerran tänne tultiin, tiedä tullaanko enää koskaan tänne. Mitäs pelistä? Tää on iso peli, ettei täällä tiedä. Mikähän rakennus täällä on, tämmönen taso. Tää on tää kulmas, mennään kattoo ja ihmettelee mikä tämmönen mahtipontinen rakennus on. Siellä onks joku karhun pää vaan syvempää, mitäs polvertaat nää? Siinä on joku valtava kirkko. Stormen keepi. Aa, tämmönen tää olis kiva koti. Mikäs täällä on joku rakennus, täällä on jotain tyyppejä. Siellä on keisari, kuningas, mennään tänne. Terve. Mikäs tevelin tää hyppi on? Wow. Tämmönen paikka. Mitäs täällä on? Tää jatkuu tänne, täällä on jotain. Tuolla on joku 101-levelinen Rygarski. Tuo ihminen. Tuo keltainen. En tiedä. Joku 101-levelinen. Ihme paikka. Tuossa on joku ihmettä juttu. Pyörii tommonen, menee tommonen tossa. Huhhuh. Joutuu vielä joku teleporttiin. Menee ihan muualle. Tuossa noin pyörii tommonen. Se ton. 8. Tää on ihme paikka. Tuolla se kuningas on edelleen. Hehe, mennä. Oi tästä. Tää on toinen. Mikäs täällä on? Täällä on aseit. Täältä saa ostaa aseit, mutta asemyyjiä ei näy. Tää olisi paikkia pyssyjä. Saisi ostaa itselle paremman tuliluikun, mutta ei ole myyjää. Onks täällä myyjää? Tossako? Ei ollu. On se jokaan. En tiedä mitä tossa on. Ihme tuli tommosia. En tiedä, ennen jaksannut nyt. Tästä onks tossa jotain? Siinäkin on tommosia. Jotain sotajuttuja, en tiedä. Tossa joutuu teleportti. Huhhuh, tommoset pelottaa. Tommonen noita tosetta.
siellä näkyy jotain, se on kaksi tuommoista noita ja sitten joutuu tonne ja paha silmää. Sitten on meno tuommoiseen teleporttiin. Mitäs täällä on? Milläs täällä pääsee pois? Tuossa on kuin ovi. Tuossa on ovenvahti ja ovenaukasia. Tuolta kun me tultiin, ilmapalloja piti hakea. Ilmapalloja hakea joutui tällaiseen paikkaan. Ihme paikka. Joo, semmoista se on. Ajattelin vaan siinä opsissa, että riittääköhän sen teho näihin peleihin. Tai se kuvan kaappaus varmaan sitten teho enempää vie. Että peliä niin kuin silleen rasita. Onneksi on moniytiminen tietokone. Tää voi ehkä pyörittääkin sen opsin. Mutta vaan toi toinen tietokone tuskin pyörittää yhden ytimen. Mikäs toi on? Tää on jotain ihme lumpeita tai veden päällä. Joku suihkulähde, tommonen jättikokonen. Aika hulppee näky. Mistä mä pääsen pois? Täältä kun mä tulin. Tää on hirveät linnoituksia. Enemmän tää on kuin seikkailumatka olisi. Nyt kato siihen, joku nukahtanut. Ei se onkin tämmönen näitä henkilökuntaa. Makaa, nukkuu siihen. Väsähtänyt siihen. Tolleen mäkin nukahtaisin, jäisin makaa, jos mä olisin tää onneksi toi karhu on suojella. Nyt pitäis löytää se ilmapallo, toi seuraava. Vielä puuttuu yksi ilmapallo. Ja sitten pitää löytää se kohde. Se palautuspaikka. En tiedä missä on, mutta jossain varmaan. Tässä ihan. Mennään vaikka tosta yli tonne. Sillan toiselle puolelle. Siinähän joku pelaaja menee 18 levelinen. Jäi tohon. Nyt se hävisi. Se oli varmasti, se meni näkymättömäksi. Hävisi, se oli violetti, niin se oli varmasti pelaaja. Se vaan hävisi näkymättömäksi. Olematta, en tiedä, se oli. Tässä on raja, että täällä ei voi. Täällä ei voi olla kyseessä. Mikäs se meni? Tänne ei voi mennä, kun se tuli raja vastaan. Siinä on joku tyyppi, joku tenava. Mitä toi on rajalla? Mitä sillä on? Jotain säkkeä tossa. Hassun näköinen pikku tenava. Tuossa onko nainen? Tuo henkilökuntaa nääkin. Mikä toi on? Toi on kirja. Hello. Hello. Sieltä saa ostaa jotain, mutta ei ole. Hei, mitäs mä oon mun rahaa? Mitäs se myis mulle? Pois mun rahaa, et mitä armaa taavistu. Katsotaan. Mitäs mulla? 94.14. Mikäs toi appa? En tiedä mitä nää eräs on, mutta ostetaan ihan. Onko mun tilaa? Onko mulla yhtään paikkaa vapaana? Ei yhtään paikkaa. Ei pysty ostaa, kun ei tilaa vaan. Mitähän se myy? En tiedä. Nyt täytyy tyytyä olla ostamatta, kun ei tilaa mihin laittaisi.